tortilla vuoka. Så nu ska vi göra sån här tonfisks tortilla ugnsformen. Joo. Elikkä tota, siihen tarvitaan... Aloitetaan tosta. Tortilloja. Nyt otetaan tortilla. Sitten me tarvitaan ananasta. Ananas. Tonnikalaa. Tonfisk. Hernemaissipaprika. Ärtmaispaprika. Guanni. Ja sitten tarvitaan ruokakermaa. Maagrande. Ja mozzarella-juust. Mozzarella-juust. Okei. No niin, se on... Tää on niinku suhteellisen simppeli tää ohje. Elikkä nyt mä aloitan... Sä voisit Jennifer laittaa tosta noin... Sä ne voit leikkaa levittää, mutta tarvitaan siihen sillä, että laitetaan joku vaikka lautasen päälle, koska nyt pitää täyttää ja sitten laittaa niinku ruoalle. Just that. Se on hyvä enny et faa. Niin. Ja mä tästä avataan ananas purkiin ja nyt sitten laitan mehun tänne lasiin. Så hon öppnar alltså den där ananasburken och så tar hon bort den där vätskan från dem. Så hon behöver bara den där ananasbitan. Ja nyt mä laitan tänne kulhaan. Ja tota... Tak. Niin, näissä tonnikalassa saa siis käyttää myös tällaisia maustettuja versioita, mutta mulla on nyt tämmönen, että tässä on vaan niin kuin vettä tässä tonnikalassa. Niin tää vesi on niin kuin se, mikä sitten voi niin kuin kaata periaatteessa pois, että ei se välttämättä tarvitse käyttää. Mutta jos on joku öljy tai karrikastike tai mitä niitä nyt on, tomaattikastike, niin niitä voi sitten käyttää tuossa kosmukkeena. Använda sådana kryddade tonfiskburkar också om man vill, till exempel med tomat eller dill eller det finns alla möjliga. Men vi använder den här gången tonfisk med vatten egentligen, så vi har nu tagit bort det där vattnet från dem. Sitten nämä tonnikalat menee tänne ananaksen kanssa. Ihan, ne tulkaa ne helposti. Ananaksen kanssa tänne kulhoon. Och så sätter man tonfisken dit med ananasen dit i skålen. Man kan använda en tesked så gör det lättare. Thank you. Ja. Sitten laitetaan hernemaissipaprikaan. Sen ska vi sätta det här ärtmaispaprikan. Också dit med i skålen. För att vänta på saksen. Ja nämä on nyt ollut tässä huoneen lämmössä, niin nämä on sulanutkin täällä. Och de har nu varit i rumstemperatur, så de har smutti. Ja, sitten ne kaadetaan tänne. Och så hellää vi dem hit i ordningen. Mm. Eltä sitten sekoitan. Oho. Sen ruokan on. Ehkä mä olisin vähän sekoittanut isommalla, kun tää on teelusikalla. Taas vaikka tuommoinen ruokalusikka, niin sujuu vähän helpommin. Silmatus. Ja sitten tosiaan, jos ei nää ole valmiiksi sulaneet nää hernemaissi paprika, niin kannattaa sulattaa sitten joko kattilassa, pienessä vesitilkassa tai mikrossa, että ne on kunnolla sulaneet. Ja nyt tää on niinku valmis. Niin nyt otetaan sitten tommonen tortilla lettu ja täytetään tämä. Nyt on lettu sitten täyttäjällä. Nu är alltså blandningen färdig och nu tar vi en tortilla plätt och så börjar vi fylla den med blandningen. Katsotaan miten käy. Mä oon ainakin yleensä näissä asioissa näiden täyttämisessä siellä suhteellisen huono, että mulla usein käy niin, että
täytteet tulee ulos sieltä letusta. Niin tässä saattaisi sitten laittaa vähän rullalle. Sitten tarviin jostakin jäävän veitsen. Nyt mulla on tässä tää piti jakaa 4 osaan tää. Leikata 4 osaan tää tortilla. Ja sitten siirretään ne oido. Nyt täältä näköisä ei tullutkaan kunnolla leikattua, niin tulee täytteet pois. Sitten laitetaan tänne vuokaan. Periaatteessa ne pitäisi niinku asettaa pystyyn, mutta nyt enää, kun täällä ei ole ei ole vielä mitään, niin ne ei ehkä kauhean hyvin pysy pystyssä ja kiinni. Niin mä laitan nyt tämän vaan man ska också sen när de först är de i sån här och sen ska de delas i 4 stycken delar. Näköisä tämä nyt ei oikein se ei ihan sujunut, mutta lähti nämä kaikki täytteet täältä pois. Mä yritän saada ne takaisin tänne tortin lavettuun ja sitten uudestaan, että sais. No ei se haittaa, jos sieltä ne tulee ne täytteet, kyllä ne edes vähän sinne menee sinne. Kiitos. Eli kun te laitatte, niin käy ihan valtavaa määrää täytettä laittako. Ja sitten se, että terävällä veitsellä on helpompi leikata kuin tällaisella ruokaveitsellä, niin pysyy ehkä paremmin sitten tortilla koossa. Ai niin, muuten meillä ei ole uusia pienessä. Joo, hei, voitaisiin laittaa se 200 astetta. Yes. Hyvin niin kuin leikattu toi tortilla lettu. Että sitten ei sitä käy niin, että kaikki täytteet tulee pois sieltä. Näin. Nyt ne on valmiina siinä. Ja sitten siihen... Så här ser de alltså ut nu. Vi ska ännu sätta det där matgrädde och mozzarella på. Eli nyt laitetaan tänne, mulla on täällä tämmönen kulma. Yes. Niin mä laitan tän ruokakerman tänne kulhoon ja sitten se juusto, mozzarella juustoraaste siihen sitten joukkoon. Och man ska sätta 150 gram och den här är 175 gram men jag sätter den yhdellä påsen. Joo. Eikä 150 grammaa oli ohjeen mukaan ja tuossa pussissa on 175 grammaa, mutta Jennifer on laittanut se koko se pussi juustoraastetta sinne joukkoon. Sodan. Ja nyt mä otan
lusikan. Sen taakunen shake, maat shake, sekoittelen. Sarun on kerman ja juustorasteen. Grädde och mozzarellaosten. Ja sitten en sitten tämmönen pohja. Tää laitetaan tähän päälle. Oho. Tää tulikin paljon tuohon. Näin se mitä. Tuosta kun kaataa. Voihan sitä sitten lusikalla vähän avittaa, että tulisi kaikkialle tätä. Mä oon sen nimen maatseen, ei mä yhden nää soosen. Noin, tää oli aika nopea tehdä. Nyt sitten odotellaan, että toi uuni lämpiää ja sitten se on 20 minuuttia suunnilleen siellä uunissa. Vi ses snart igen. Kohta nähdään.